Hei, ja kuten varmaan huomaatte, me ollaan taas tämän ihanan japanin kielen äärellä. Ja tänään puhutaan tosiaan japanin kielessä olevista onomapoeettisista ilmauksista, joita on todella paljon. Japanilaiset tykkää niistä ihan hirveästi. Niitä kuulee koko ajan. Ja niin. Se on hyvin mielenkiintoista, että miten ne edes saa niin paljon tehtyä niitä. En tiedä, mutta käydään läpi niitä vähän sen. Okei, eli siis, no eiköhän vaan aloittaa. Kuru tarkoittaa pyörimistä. G-llä tai K-lla, käytännössä sama asia. Kuru. Ei se kyllä hirveästi muuta asiaa. Peko tarkoittaa nälkäistä. Tai voi sanoa silleen, että maha on peko. Että maha on nälkäinen kai sillä tavalla. Minä olen ihan varma. Toki tarkoittaa joskus. Iso tarkoittaa sitä, kun joku on täynnä intoa tai on niin kuin hilpeä. Uda on laiska tai laiska ja hidas henkilö. Uda. En ole ylpeä siitä. Gera tarkoittaa nauraa äänekkäästi ja silleen, että ei vaan pysty lopettaa nauramista. Sitten tähän vastakohdaksi same tarkoittaa sitä, jos joku itkee niin kuin sydäntä särkevästi tai sydänsärkyneenä. Sui kulkea vaivattomasti jossain. Eli esimerkiksi jos ajaa autolla niin kun, ja on tyhjä katu. Ja jotkut näistä on myös tosi niin kun, hämmentäviä, että minkä takia tarvitaan edes niin kun, sana tälle. Mutta niitä kumminkin on. Esimerkiksi suku tarkoittaa niin kun, normaalisti kasvamista. En ole ihan varma, että mihin ne käyttää tätä tai käyttääkö ne tätä oikeasti, mutta tämä on olemassa, joten kai se sitten käyttää niitä, en minä tiedä. Sitten joillakin on niin kuin useampia merkityksiä ja yleensä ne tarkoittaa aika lailla samaa asiaa, ne merkitykset, että ne ei paljon muutu, mutta joskus ne on vähän tarkoittaa kahta eri asiaa, mutta ne asiat on vähän erilaisia. Esimerkiksi tsuru tarkoittaa niin kuin sileä pinta, mutta se myös tarkoittaa sitä, kun joku ryystää nuudeleita. Ja sitä, että miten nämä asiat liittyvät toisiinsa, niin sitä en tiedä. Että en tiedä, miksi ne käyttää samaa niin kuin, sanaa molemmille. Mutta ne vaan käyttää. Sitten meillähän on tosiaan kop, niin kuin Suomessa käytetään sitä. Mutta Japanissa se on ton. Jos vaikka koputtaa tai jos vaikka velee portaita on ton. Ja jos sä laitat sen teen d-ksi, niin kuin ton, niin sitten se on käytännössä sama asia, mutta se tarkoittaa vähän niin kuin voimakkaampaa. Esimerkiksi koputus, niin vaikka hakkaamista, sille ovea niin paukutetaan. Ja, tai esim. Rummut. Rummut sanoo don. Niko tarkoittaa sitä, jos joku hymyilee onnellisesti tai jos kaikki hymyilee. Pata on kiireellinen tai jos vaikka joku on aamulla kiireessä, niin se voi kertoa, että aamu oli pata. Että mulla oli aamulla tosi kiire. Ja sitten, kuten kaikki tietää, käytetään niin kuin kaikissa kielissä vähän erilaiset nämä, niin kuin miten eläimet ääntelee. Niin kuin, mä en tiedä mikä on Suomessa on hau koiralle
Mä en ole ihan varma, mikä se on englanniksi tai mitään, mutta kuitenkin. Niin Japanissa ne on myöskin erilaiset. Ja niin. Eli Japanissa koira sanoo wan wan. Wan wan. Wan wan. Kissa sanoo nya nya. Mä en tiedä äänäks mä oon jotenkin väärin, koska mun mielestä näin ei kuulosta ollenkaan siltä pitäisi kuulostaa. Nya nya. Nya nya. Nya nya. Nya nya nya. Nya nya nya. Nya. Nya nya. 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 Joo, en saa kuulostaa. Niin. Ei mun mielestä kuulosta ollenkaan, miltä niitä pitäisi kuulostaa. Mut lehmä kuitenkin sanoo momo, joten se on aika lähellä. Sitten vuohi sanoo meme. Se on vähän niinku sama bää bää. Bää. Mie. Me. Me. Noin se varmaan pitäisi ääntääkin. Me. Niin, se on se aika lähellä. Sitten sika sanoo buu buu. Mä en ole ihan varma, miten tämän pitäisi niinku ääntää kuin buu buu. Miten röhkimisestä saa buu buu? En tiedä. Ja sit sammakko sanoo kero kero. Mut onko Suomessa edes niinku sammakolle omaa ääntä niinku, opetetaanko, koska mä en muista. Opetetaanko meille, että mitä sammakko sanoo? Ei mun mielestä. Onko teille joskus opettu jotain, että miten sammakko sanoo? Kyllä mä tiedän, että se kurnuttaa, mut kroak? Kroak? Ei, siis mulla ei mitään hajua. Mut tosiaan näistä eläinten ääntelyistä mä en kyllä oikeesti yhtään tiedä. Mä varmaan äänän ne jotenkin väärin, koska ei ne kuulosta yhtään siltä, mitä niitä pitäisi kuulostaa. Mut noin. Niin, nää on tosiaan, mä sain tosiaan kirjan, että on ihan tämmönen suht paksu kirja, jossa on näitä onomapoettisia ilmauksia. Ja tää on tosi mielenkiintoista. Ja osa niistä on tosiaan tosi samanlaisia, niin välillä mä tahtoo mennä sekaisin. Mutta ne myös käyttää ihan sikan onomapoettisia ilmauksia ja koko ajan tulee jotain uutta. Mutta ne on myös tosi helppo muistaa, koska ne on niin erilaisia, niin sit ne jotenkin jää päähän. Sitten myös esim. Mikä ensimmäisenä tuli kurukuru, niin musta se kuulostaa siltä, että pyöritään. Niin. Niissä vaan on semmonen ääni, että ainakin joissakin, että tietää, että mitä ne meinaa. Mut en tiedä. Joo. Eli tosiaan, eiköhän tässä sitten ollut tämä video, et eiköhän nähdä ensi videossa. Moi moi!